tää on niinku täydellistä. Ilo käydä tätä kotia läpi, kun tää on näin hienosti tehty. Joo, ja tila kuljettaa. Tää on niin ihana, että mä hymyilen, niin mua alkaa poskiin sattua. Sopii kuin nenäpää. Kyllä. Aivan mielettömän hieno. Joo, on. Mä siis rakastan tehdä tätä ohjelmaa ja on ihana nähdä taas uusia kauniita koteja. Suomen kaunein koti. Tiistaisin 8. 31. elokuuta alkaen. MTV3:lla ja MTV-palvelussa.